No nyt se reki, joo. Haluatko kiipeä? Arissa kiipeä Raappavuorta. Kiipeä, kiipeä! Tää vissiin tosta saa sitten. Joo, siis tossa voi mennä jalat kaikki. Sama kun ne laittaa, kato jalat tohon tossa vaunussa. Mä mennä nyt. Mä niinku luulen, että olikohan ne edes tietoisia, että tässä on hittoja. Minä! Tuolta niin, sä näet tota. Kyllä se näytti, että se tähtäsi siihen kyllä. Okei. Se on kyllä hullua tommonen. Mä ajattelin, että vähintään häntä luulisi. Varokaa. Joo, mä just sanoin samaa, että selkä on vaarassa. Niin. Tommonen vauhti mikä tuossa on. Varokaa! Niko väistä! Niko älä tule! Hyvin liukuu vaan. Joo. Hyvin liukuu. Vitsi kun ois tajunnut liukurin ottaa. Hyvin meni. Se ei tulisi niin pahasti kuin tuo pullo. Ui! Moi Noe. Se meni hienosti. Mä otin katsoa se ylösnousu, että näkee kuinka ylös sä joudut kiipeämään. 1000 metriä melkein. Hyvä. Kylmä pylly. Onko pylly kylmä? Joo, niin on ihan huurussa.